Hyvää huomenta. Nyt me ollaan Cala Gononessa, joka on tämmöinen pieni satamakylä, rannikkokylä, joka sijaitsee Sardinian itärannikolla. Ja tämä pääosin palvelee turisteja ympäri vuoden. Ja kyllä niin kun täällä kylässä on liikkunut, niin huomannut selkeästi, että turismi on tämän kohteen se niin kuin ykköstulon lähde. Tosi paljon on ravintoloita ja ihan noita matkamuistomyymälöitä. Ja sitten tietysti kun täällä on paljon kauniita rantoja ja osa on myös saavutettavissa pelkästään veneellä, niin sitten näitä tällaisia veneretkiä ja veneen vuokrauksia, suppilaudan vuokrauksia, kanoottien vuokrauksia, niin myydään ihan todella paljon. Ja itsekin eilen kävin sellaisella koko päivän 7 tuntia kestävällä veneretkellä, missä sitten kierrettiin useampia noita eri rantoja, mihin ei tosiaan pääse muuten, ei autolla eikä kävellen, ei niin kuin maata pitkin, että se maasto on niin vaikea kulkuista, että saattaa olla jossain rotkojen juurella muun muassa nämä rannat, niin veneellä sitten ainoastaan. Ja kyllä sen huomasikin niiden rantojen kohdalla, että oli siellä niin paljon veneitä parkissa, että vaikka se pääsy olikin hieman hankalaa niille rannoille, niin kyllä niissä silti oli aika paljon sitä porukkaa. Ja lisäksi ihanasti pääsin, no ei nyt snorklaamaan, koska mulla ei ollut snorkkelisettiä, ja ostin täältä sellaiset pienet uimalasit. Viimeksi mulla on ollut uimalasit ihan muksuna, niin oli jotenkin ihan hauska hetki ostaa itsellensä uimalasit. Ja pääsin sillä sitten vähän kurkistamaan myös tuonne vedenalaiseen elämään muutenkin kuin kameran kautta. Ja siellä sitten kalojen kanssa uiskenneltiin ja ne tuli jotenkin ihan yllättävän lähelle. Oli huikea kokemus ja aurinkoa piisasi kyllä koko päivän, että ei siinä. Ja aallot oli myös aika yllättävän kovat, että vene pomppi melkoista kyytiä siinä, kun sitten vähän laitettiin vauhtia alle ja mentiin lujempaa. Mutta tosiaan tämä on nyt toinen päiväni täällä Cala Gononessa, eli saavuin tänne toissapäivänä siinä iltapäivän kupeessa. Otin ensin BlaBlaCarin Cagliarista ja sen jälkeen vaihdoin sitten Nuorossa bussiin tänne Cala Gononeen. Kesti noin tunnin joku semmoinen paikallisbussi, joka pysähtyi joka ikisellä pysäkillä. Tätä tulevaa tai tämän päivän tekoälyn haastetta, jos nyt lähtee miettimään vähän ehkä ennalta, että mitä sieltä voisi tulla, niin en osaa kyllä yhtään sanoa. Ehkä niin kuin toisin kuin Cataniassa tai Cagliarissa, niin en näe, että täällä olisi samalla tavalla mitään sellaista todella niin kuin omaleimaista tai tunnistettavaa. No tietysti siis ainut niin on noi rannat, mutta tietysti kun niihin on niin vaikea päästä, niin jos siellä nyt tekoäly vaikka heittää mulle, että mun pitää yrittää päästä ainakin salaiselle rannalle, johon ei kukaan muu voi päästä, niin mä en todellakaan tiedä, että miten mä sen oikein toteuttaisin, koska en haluaisi vuokrata nyt mitään moottorivenettä ja lähteä sillä tonne sompailee. En ole vissiin koskaan ajanutkaan sellaista. Noi aallot on tosiaan ihan yllättävän hurjat, ihan vaikka ollaankin tässä rannikon tuntumassa. Mutta tietysti kun ollaan sit suoraan niin kuin avomeren rannalla, en tiedä. Mutta ei kai se auta hypätä haasteeseen. Otetaan haaste vastaan ja mietitään sitten lisää sitä lähestymistapaa. Kello on nyt 10:42, niin päästään aloittamaan pikkusen aikaisemmin tämän jakson haaste kuin esimerkiksi Cagliarissa. Että nyt ei ollut vastaavasti mitään pyykkihommia tässä. Aurinkorasvat on jo levitellyt. Sitä saa kyllä täällä ihan urakalla laitella. Että kyllä tuo aurinko on niin porottava, erityisesti tuossa keskipäivällä. Ja kun tällainen ikään kuin rantakohde on, niin ei täällä ole hirveästi sellaista helposti saavutettavaa
suojaa sitten siltä auringolta. Varmaan sen hatunkin otan tänään sitten mukaan. Otetaan päivän haasteet vastaan. Elikkä Activating AI. Three Elements Trail. Climb or traverse challenging terrain. Enter natural water. Swim, dip, or simply touch the water. Go to a high place and stay there in silence for 10 minutes. For each step, document the landscape you encounter in one visual way: a photo, a description, or a soundscape. Time limit: 6 hours. AI helps. 3. Okei. Ensireaktio positiivinen. Aika tällainen, en tiedä onko erähenkinen nyt vähän liioitellusti sanottu, mutta hyvin tällainen luonnonläheinen. Tuossa oli vähän tuollaista niin kuin jooga-meditointiviitteitä, niin en ole siis yhtään kyllä niin kuin jooga-ihminen, mutta kyllä tällaiset, niin kuin, mitä tulee rauhoittumiseen ja niin kuin maadoittumiseen ja luonnossa liikkumiseen, niin ne kyllä vahvasti resonoi ja ne mua kiinnostaa. Ja mulle itselleni on kyllä aina ihan parasta terapiaa, että jos saa vaan olla omassa rauhassa, hiljaisuudessa itsekseen, ettei ole liikaa sellaista niin kuin meluhälyä, mitkä aisteja kuormittaisi. Täällä Kalakonoonessahan on, tai ei jonkin verran, vaan itse asiassa ilmeisesti aika paljonkin erilaisia patikointireittejä. Ja sitten tuossa lähellä, ennen kuin mä tulin tänne, katoin, että siinä on semmoinen luonnonpuisto, missä on itse asiassa aika vaativiakin patikointireittejä, mutta sitäkin palkitsevampia maisemia. Ja sinne myydään ihan erikseen sitten tällaisia ohjattuja vaelluksia, mutta valitettavasti ei olla ihan niin kauan täällä Kalakonoonessa, että aika riittäisi lähteä nyt sinne tällä kertaa. Pitää siis tulla uudestaan niin kuin toinen kerta Sardiniaan ja sitten tänne Kalakonoonen lähelle. Mutta eiköhän me päästä joka tapauksessa patikoimaan ilmankin näitä maksullisia ohjattuja patikointiretkiä ja reittejä. Tässä aika lähellä, missä tämä mun majoitus on, niin on ihan joku tommoinen pieni puisto ja siitä vaan pongasin tuossa saapumispäivänä, että siitä vissiin lähtee jotain patikointireittejä, mutta tuossahan puhuttiin myös, että pitäisi olla niin kuin vaikeakulkuista maastoa. Toki nyt herää vähän silleen itsesuojeluvaisto, että no mitähän vaikeakulkuiseen sitä sitten uskaltaisi lähteä, koska mä kuitenkin haluaisin myös jatkaa matkaani täältä Kalakonoonesta, enkä jäädä tänne niin kuin viimeiselle leposijalle. Niin, täällä on aika hyvin noita erilaisia rotkoja ja kallioita ja kielekkeitä ja korkeita huippuja. Niin täytyy sitten katsoa aika tarkasti, että minne menee ja minkälaiselle reitille lähtee. Eiköhän nyt nämä höpinät tässä riitä ja voitaisiin lähteä suorittaa päivän haastetta. Tässähän on tietynlainen haaste hypätä oikeasti mukavuusalueensa ulkopuolelle tarkoittaen sitä, että täältä pitäisi melkeinpä niin kuin poistua varmaan noilta merkatuilta teiltä, jos meinais haluta löytää jotain upeita salaisia paikkoja. Mutta siinäpä se juttu just onkin, että mä en välttämättä haluaisi sitä kauhean mielellään tehdä, ettei niin kuin käy mitään, ettei satu mitään, varsinkin kun on näin siis lämpimät säät. Ja sitten jos mä eksyn tai jotain tapahtuu, niin sitten mä paahdun tuonne paahteeseen ja näännyn kuoliaaksi. Se ei olisi kauhean toivottava lopputulos. Ja nyt kun mä siis katson täältä näitä erilaisia reittejä, täällä on
vaikka niin kuin näköalapaikka, mikä vaikutti ihan lupaavalta. Näyttäisi, että siellä olisi ihan silleen korkealtakin saattaa nähdä, että täällä on vähän kaiken näköisiä kuvia. Niin se olisi niin kuin 24 minuutin kävelyn päässä. Se ei ole mitenkään paha, mutta sitten täällä olisi vielä korkeammalla, mikä menee teitä pitkin. Niin tää olisi sitten jo niin kuin 49 minuutin kävelyn päässä. Sitten mä katsoin kanssa täältä toiselta puolelta. Täällä olisi kuitenkin näitä vaellusreittejä. Niin tääkin on jo niinku 55 minuuttia. Tai sitten jos olisi tuolla Monte näköalapaikka. Okei, se on autolla 10 minuuttia, et se ei ole niin paha. Mutta sitten jos me katsotaan kävellen, niin se onkin jo 2 tuntia 20 minuuttia. Että on vähän, että mihin tässä nyt sitten lähtee, ettei valitse mitään liian helppoa, mutta ei kuitenkaan liian vaikeaa. Ja nyt me lähdetään kuitenkin ihan ensimmäisenä ruokakauppaan ostamaan juotavaa tonne päivän seikkailuihin, koska täällä ei Paahteessa kyllä oikeasti sovi liikkua ilman vettä ja ilman juotavaa, varsinkin jos lähdetään kapuamaan tonne näköalapaikoille tai muille sellaisille, niin siellä ei ole sit kyllä mitään, mistä voisi ostaa vettä. Ei ole turhia riskejä. Meillä on vettä. Tuolla on toi tie, mistä tuli bussi, millä tulin tänne Kalakonooneen. Tossa on se pysäkki. Ja me tätä autotietä kyllä eteenpäin lähdetään nyt kulkemaan, vaan voitaisiin lähteä tonne. Vois käydä katsoa sitä puistoa, minkä aikaisemmin näin täällä liikuskellessani. En tiedä, voiko sitä kutsua edes puistoksi, mutta semmonen joku luontoalue. Lähdetään sinne suuntaan. Eiköhän se tuolta päin löydy. En katsonut nyt yhtään kartasta. Kyllä me jostain itsemme kohta löydetään. Yritän lukea näitä karttoja näistä reiteistä. Täällä on erilaisia nousuja ja kauanko kestää ja näin. Ja sitten mä yritän täältä katsoa, että okei, no mistä sitten, minne päin pitäisi lähteä. Täällä on siis tällainen You are here, punainen täppä. Mutta ongelmaksihan tässä muodostuu se, että ei ole sellaista punaista täppää missään. Hyvät on kartat ja silleen. Ja siis tää paikka, minkä mä ajattelin, että mitä mä oikein ajattelin. Tää olisi joku puisto. Siis tässä minun takanani. Niin tää onkin siis joku sellainen lasten kiipeilyseikkailupuisto. Niin ei varmaan nyt ihan mene haasteessa läpi se, että menee jonnekin korkealle, että kiipeisi tonne puitten latvaan. Ja täytyy siis jatkaa etsintöjä.
Tämä on kyllä aika raadollista tämä Kaalakononen haaste jo tässä vaiheessa. Täällä on ihan sairaan kuuma ja varjopaikkoja on vähän niukakosti. Piti tulla kyykkyyn tähän varjoon, että voin näyttää teille, että täällä on niin hurjan kirkasta, että näkyy jotain. Elikkä nyt olemme siis tuolla noin. Se seikkailupuisto oli niin kuin tässä näin. Se olikin leirintäalue siinä myös. Mutta tarkoituksena olisi nyt tätä tietä, tätä näin, kävellä nyt eteenpäin, tänne näin. Ja sitten sieltä lähestyttäisiin, tuossa olisi niin kuin parikin eri rantaa, mitä voitaisiin käydä kattelemassa ja sieltä tehdä sitten se pulahdus sinne luonnon veteen. En tiedä yhtään, että mitenkä vaikeakulkuista se maasto sitten siellä mahtaa olla, mutta se selvinnee meille sitten ihan tosiaan tänne pidemmälle, niin suoraan sanottuna en uskalla lähteä, että tämä aurinko ja kuumuus ja paahde on kyllä nyt niin hullua tällä hetkellä, että en ota riskiä. Tämä kaukaisempi ranta, sinne on tästä nyt niinku 16 minuutin kävely, mutta se ei ole mitenkään paha. Okei, se on kyllä koirille tarkoitettu ranta ja sitten toi lähempi on, no sinne on 13 minuutin kävely, yleinen ranta. Käydään kahtelee. Ja tosiaan tuolla, missä noita rantoja on, niin siellähän varmastikin voi löytää sellaisia salaisia rantoja, mitkä eivät ole niin helposti saavutettavissa. Että se rantaviivahan on siinä käytännössä kokonaan rantaa, jos se nyt niin haluaa ajatella. Jes, eiköhän lähetä tallustaa. Siis tää on aivan järkyttävää. Näkee naamasta jo nyt, että on kyllä kuuma. On jotenkin ihan sen näköinen, että olisi ollut pidempäänkin jo liikenteessä. Tämä on kyllä ihan mielenkiintoinen tämä, miten Google Maps neuvoo mua menemään tonne rannalle. Mun pitäisi jotenkin hypätä tuosta noiden talojen yli. Eli tosta pitäisi Google Mapsin mukaan mennä. En taida olla menossa. Tuosta tuli justiinsa vastaan jotain ihmisiä, jotka näytti, että ne olisi ollut tulossa rannalta. Niin mennään tänne suuntaan. Täällä on lisää. Täällä tulee nyt siis joku portti vastaan. Noin, siitä meni äsken auto. Mutta mennään nyt tästä ja katsotaan. Näitä private property. Joo. Ja lasketaankohan tällaisen muurin päällä kävely vaikeakulkuiseksi maastoksi. Tämä nyt on onneksi tämmöinen aika leveä ja muutkin tässä kävelee nopeuttaa pikkusen verrattuna kuin että kävelisi siis tuolla hiekalla tätä koko matkaa. Joo, okei, no niin, nyt täältä pitäisi jotenkin päästä alas. Tuossa on ehkä tommonen 3 metrin pudotus. Lasketaankohan toi vaikeakulkuiseksi maastoksi? Se oli kyllä niin lyhyen matkaa, että
En tiedä. Vähän siinä rajoilla. Want a chance to feel the moment. Want a chance to let it go. We're running white with stars in our eyes. Hands up high. We'll Siis katsokaa noita aaltoja. chasing dreams. Oi. By your side. Täällä ei oo kyllä paljon porukkaa. And letting know. Sellainen salattu helmi. Tai sitten ehkä jengi ei jaksa tulla tänne. Tää nyt on kuitenkin vähän tällaista hyvin vaikea kulkuista maasta. Että ei tänne pääse kyllä vähemmän. Niille, joilla on rajoittunut liikkuvuus. We're on the right track, let the rhythm take us higher than we've been. In this moment we're infinite, let the journey begin. Want a chance to feel the moment. Want a chance to Tämä on let nyt kyllä ehdottomasti tämä meidän vaikeakulkuisen maaston paikka. Täällä on hyvin paljon kiviä ja sitten toi reittikin oli vähän ei niin perinteinen. Oli aika kivekäs myös toi polku, mitä tultiin ja muuria pitkin kiivettiin ja kiviä pitkin kiipeiltiin. Ja tää rantakin itsessään on melkoisen vaikeakulkuinen. Paljon isoja kiviä ja isoja aaltoja, että täällä ei ihan kevyimmästä päästä ole tää selviytymistaitojen vaatimus, että kyllä pitää osata olla varovainen ja turvassa ja ei selvästikään niin kuin hyvä pienille lapsille tai vanhuksille, liikuntarajoitteisille. Niin ensimmäinen osa haasteesta suoritettu, vaikeakulkuinen maasto. Välissä muistetaan juoda myös vettä totta kai. Tää on varmaan ihan kuumaa täällä repussa, mutta jos vesi on vähän lämpöisempää, niin sehän silloin imeytyy nopeammin. Ai. Monesti tai melkein aina, kun on etelässä tai etelämpänä Välimerellä, on lämmintä. Ihmiset on rennompia, ei ole niin hirveä kiire mihinkään. Meri on uskomattoman värinen. Niin kyllä aina meinaa iskeä sellainen pieni ahdistus siitä, että miksi asun Suomessa ja miksi en ole vieläkään sieltä lähtenyt muutaman kerran. Olen tosiaan asunut ulkomailla ja kyllä niillä jaksoilla on aina oppinut, muistanut osata jälleen arvostaa niitä niin kuin hyviä asioita, mitä Suomessa on, mutta jotenkin se oma niin kuin sisin ei läikähdä samalla tavalla Suomessa kuin sitten täällä Välimerellä. Ja taas jälleen, niin kuin kerta toisensa jälkeen, jotenkin ahdistaa se, että minkä takia en vieläkään asu täällä, mutta miksi sieltä Suomestakin lähteminen on niin vaikeaa ja hankalaa. Puolensa ja puolensa. Suomessa on muun muassa terveydenhuolto niin hyvällä tolalla, hygienia ja digitalisaatio, yhteiskunta ylipäätänsä toimii todella hyvin verrattuna sitten tänne Välimeren maihin. Täällä niinku saatat joutua hakemaan leivät ja sitten hedelmät ja vihanneksetkin niinku eri kaupoista. Ja ihan niin työpäivän jälkeenkään ei välttämättä onnistu, että kaupatkaan ei ole silloin enää välttämättä auki. Niin kyllähän tollaiset asiat hankaloittaa sitä arkea. Tämä on varmaan näitä ikuisuuskysymyksiä, jonka parissa mä tuun ikuisuuskysymyksiä, jonka parissa tuun ikuisesti painimaan. Ja jos sitten haluaisin muuttaa Välimerelle, niin mikä se olisi sitten se maa? Portugali nyt on tietysti aina ollut mulle erityinen, mutta
sehän nyt ei ole varsinaisesti Välimerellä, vaan se on sitten Atlantin puolella. Maastasta on vielä noin 3,5 tuntia jäljellä. Ja ajattelin, että nyt voisin alkaa suunnata tässä lounaalle. Ja sitten sen jälkeen olisi vielä pulahdus luonnonvesissä ja sitten sinne korkealle kiipeäminen. Näinhän se taisi olla. Käytetään yksi tekoälyvihje ja kysytään ChatGPT:ltä, että milloin Italiassa voi syödä pizzaa, koska mä haluaisin nyt tilata, mutta on lounasaika, niin mä oikein tiedä, että onko se soveliasta. Okei, vastaukseksi saatiin, että Italiassa pizzaa voi syödä lähes milloin tahansa, mutta perinteisesti sitä tarjoillaan lounasaikaan ja illallisaikaan. No nyt me ollaan onneksi tuossa lounasajan aikaikkunoissa. Niin, Okei, nyt yleensä italialaiset syövät itse pizzan illalla, jolloin pizzauunit ovat kuumina ja pizzakokit ovat työssä, mutta joo, ei tehdä tässä nyt mitään etikettivirhettä. No niin, nyt on keho ravittu ja teki erittäin hyvää, mutta täytyy kyllä lähteä liikkeelle. Haasteaikaa on vielä jäljellä, mitä tunti 45, 47 jotain sellaista. Ja vielä pitäisi kuitenkin käydä pulahtamassa ja sitten kiivetä sinne korkealle ja vielä viettää siellä se 10 minuuttia. Niin eiköhän käydä maksamassa laskuja, lähdetään biitsille pulahtaa. Sunrise, breaking on the skyline, heartbeat, waking up my wild side every moment, pulling me closer to the fire. Nyt tultiin ihan tähän satamalaiturin ja mun hotellin viereiselle beachille ja käydään tässä pulahtamassa ja sitten sen jälkeen voisikin käydä viskaa ylimääräiset kammat selästä hotellihuoneeseen, käydä pikaisesti WC:ssä ja sitten alkaa kiipeä sinne näköalapaikalle, mitä silloin päivän alussa katseltiin. Sinne oli noin 20-25 minuuttia kävelymatkaa tuosta hotellilta. Niin sounds like a plan, vai mitä? No niin, eiköhän lähdetä simmailemaan. Tonight we are alive, shouting through the night. There's no tomorrow, no need to borrow time. Don't wait till Tuesday, 'cause what we have now is to be alive. We are alive, shouting through the night, holding on. No niin, ja siis tarkentaakseni nyt vielä, niin simmareitahan ei tosiaan ole, mutta ei se mitään, on aika tällaiset niin kuin simmarin näköiset alusvaatteet. Tai niin mä ainakin haluan ajatella, niin sovitaan, että ne näyttää
uima-asulta. Eiköhän mennä. Olipa virkistävää ja siis eihän niinku Sardiniassa uimaan tai ulahtamaan meneminen, niin eihän se ole oikeasti mikään haaste, vaan päinvastoin sen tekee oikein mielellään ja se on niin ihanaa. Vesi on lämmintä ja upean väristä ja oikein sellaista kristallinkirkasta ja turkoosin väristä. Toki nyt kun ollaan ihan tässä satamalaiturin vieressä, niin se vesi ei ole niin kirkkainta mahdollista, mutta tuolla aiemmin rannalla, missä käytiin, missä oli vähän vaikea kulkusta, niin siellä oli jo tosi kirkkaat vedet kyllä. Joo, nyt sitten tässä pitääkin vaan kuivatella. Äkkiä kuivatella, että voi laittaa vaatteet takaisin päälle ja jatkaa matkaa. Lämpötilan puolesta niin kyllä siis kuulun itse niihin, jotka eivät tykkää ihan hirveästi muun muassa Suomessa uida, koska minun mielestäni se vesi on aivan liian kylmää. Mutta täällä Sisiliassa sekä sitten Sardiniassa niin vesi on kyllä heittämällä yli 30 asteista. Aivan ihanaa, ei tosiaankaan palele. Sisiliassa se oli pikkusen lämpöisempää, täällä Sardiniassa muutama asteen tai 2 ehkä viileämpää kuin Sisiliassa. Mutta se on aivan ihanaa eikä tosiaankaan kylmää, niin täällä paatuneimmatkin vilukissat ja epäilijät niin simmailemaan vaan. Astetta on nyt noin tunti vielä jäljellä ja mä oon nyt jonkin aikaa hengaillut tässä, ootellut näiden korvaavien bikinien kuivumista ja ei ole vielä kuivattu, ei mulla ole oikeasti aikaa jäädä enää odottelemaan pidemmäksi aikaa, niin nyt vaan kengät jalkaa ja vaatteet päälle ja tuosta äkkiä hotellihuoneen kautta kohti sitä näköalapaikkaa, että jos se on niin kuin matka sinne 30-40 minuuttia ja sitten siellä vielä se 10 minuuttia, niin mennäänkö? No niin, sitten vauhdilla kohti näköalapaikkaa. Kuten huomaatte, niin paitahan mun oli luonnollisestikin pakko vaihtaa ja samoin nuo rintaliivit, koska muuten mä kulkisin täällä ihan rinnukset märkänä ja se ei ihan ole kyllä mielestäni asiaan kuuluvaa. Niin, nyt kuivalla paidalla mennään kiireesti. Helvetinmoinen kapuaminen tänne kyllä on. Nyt ollaan jo tultu aika jyrkkä nousu, niin korkealle ollaan menossa, että siltä asiaa ainakin asti saadaan suoritettua. Oh my god. Help me. Haastetta tai suoritusaikaa jäljellä noin 35 minuuttia ja siis se matka-aika tänne piti olla joku 25 minuuttia tai jotain, mutta Googlehan ei huomioi siinä muun muassa näitä korkeuseroja, mitkä muuten hidastaa huomattavasti. Mä en oikeasti tiedä, että einkö mä ajoissa. Ei saakeli, onko se tuolla?
tuolla! Hei! Tuuven mukaan me pitäisi olla ihan tossa muskassa. Nyt vauhtia. Hei, nyt ollaan perillä. Joo, vaikka kauas on pitkä matka, niin huipulta on kivat maisemat. Näkee kauas. Okei, nyt mun pitäisi löytää sit vielä itselleni joku hyvä, suhteellisen rauhallinen paikka, jossa minua ei häiritä seuraavaksi 10 minuutiksi. Tää onkin sitten jännä tehtävä, koska esimerkiksi jos olisin tuossa varjossa puun alla, niin tuosta puusta todennäköisesti tippuu mun niskaan jotain hyvin epämääräistä. Ja sitten toisekseen, että täällä haisee hevosen lanta, enemmän tai vähemmän, en tiedä miksi, ei kyllä näy missään mitään. Okei, haastetta jäljellä 12 minuuttia ja mun piti nyt olla 10 minuuttia ihan hiljaa ja sitten raportoida tuloksista. Niin laitetaan kello soittaa 10 minuutin päähän. Ajastin hälytti, 10 minuuttia on täynnä ja samoin meidän päivän haaste on nyt suoritettu. Suoritusaikaa jää jäljelle noin minuutti, että ei yhtään tiukille mennyt tai mitään. Oli jotenkin todella yllättynyt tämän päivän haasteen tuosta ajankulusta. Mä olin ihan varma, että haaste olisi suoritettu parissa tunnissa, mutta en olisi todellakaan uskonut, että tämä menee näin viime metreille. Enkä nyt kokenut myöskään, että se etenemistahti olisi ollut mitenkään käsittämättömän verkkainen. En tiedä mihin meni sit yhtäkkiä niin paljon sitä aikaa. Että oliko se sitten se ensimmäisen vaiheen niin kuin suorittaminen, kun etsi sitä rantaa tai että pääsi vauhtia ja löysi sitten sopivaa suuntaa. Voi olla. Mutta nyt kun täällä ylhäällä istuu, niin senkin takia se tuntuu hirveän hassulta, koska täältä näkee kyllä myös sen rannan, missä oltiin aikaisemmin tänään. Ja kun miettii koko matkaa, minkä tästäkin näkee, mikä tultiin vajaassa puolessa tunnissa ylös, että mitenkä niin kuin 6 tuntia on voinut mennä, että on pööpöillyt tuossa alueella. Toki siinä välissä tuli syötyä lounasta, mutta ei siinäkään nyt mitenkään niin kuin tolkuttoman kauaa sitten mennyt. 10 minuutin hiljaisuus meni kyllä ihan käsittämättömän nopeasti myös. Korvissani puhalsi tuuli ja kaskaiden lumoava siritys. Täältähän on siis ihan upea tai käsittämättömän upeat näkymät Välimerelle. Niin, tätähän on vaan niinku huumaavaa katsella, kun aallot lyö ja horisontissa ei näy mitään. Olipa
rankka päivä tänään Kalkanonessa haastetta suorittaessa, mutta oikein hyvä päivä ja olen ihan todella tyytyväinen. Tykkäsin tästä haasteesta kovasti. Tässäkin oli taas tälleen klassisesti 3 eri asiaa, mitkä piti etsiä, tai 3 elementtiä tai symboliikkaa tai näin päin pois. Mutta tällä kertaa ei kyllä, niihin ei liittynyt ainakaan minun nähdäkseni mitään sellaista, että mistä tämä kertoo tai mitä tämä symboloi, tai ei tarvinnut niin kuin etsiä mitään merkityksiä varsinaisesti. Tämän päivän haasteessa oli nyt varsinkin tämän haasteen suorituksen jälkeen, niin tässä oli ehdottomasti kyse enemmän sellaisesta maadoittumisesta ja sellaisen yhteyden hakemisesta luontoon ja siihen ympäröivään ympäristöön, siihen elinympäristöön, missä juuri sillä hetkellä olet, ja siihen niin kuin hetken kuuntelemiseen, hetken arvostamiseen. Ja ensimmäisenä meillä oli tämä vaikeakulkuisempi maasto, mikä nyt sitten sattui jotenkin tälleen Sardinialle tyypillisesti olemaan ihastuttava, upea ranta, mutta kuitenkin vaikeakulkuinen, kivikkoinen. Ja siinä kun niitä kiviä tai kivien päällä sitten hyppelehti oikein keijukaismaisesti, niin siinä, ja erityisesti näin jälkeenpäin kun miettii, niin siinä sai aika paljon keskittyä siihen jokaiseen askeleeseen, että mihinkä seuraavaksi sen tossuus asettaa, ja että onko se hyvä askel, kantaako se vai olisiko kannattavampaa laittaa jalka jonnekin muualle varmistaakseen sen hyvän seuraavan askelluksen sitten, ja myös sen oman turvallisuutensa, mikä tietysti hyvin niin kuin heijastaa myös, jos miettii ylipäätänsä miten elämää elämme, niin eihän kukaan meistä niin kuin tieten tahtoen varmastikaan halua ottaa niitä sellaisia askelia, mistä tietää jo valmiiksi, että no, nyt se niin kuin kivi heiluu siellä mun jalkojen alla, että tämähän ei tule muuten kantaa mua, jos mä nyt astun tämän kiven päälle, niin sitten mä kaadun tänne kivikkoon ja lyön pääni ja näin. Toki sellaisiakin valintoja elämässä tulee joskus tehtyä minulla sekä varmasti monilla muillakin ihan tietoisesti. Ja itsellä ne on tosi monesti ollut ihan vaan sitä, että haluaa yrittää uskoa muista ihmisistä ja elämästä parasta ja yrittää olla optimistinen, että no jos tässä kuitenkin kävisi hyvin, vaikka ei näyttäisikään kauhean hyvältä se tilanne ja todennäköinen lopputulema ei ole kovin hyvä, mutta jotenkin niin kun ei halua luovuttaa asioiden suhteen liian aikaisin, ettei sitten myöskään myöhemmin tule katumapäälle ja mieti sitten jälkikäteen, että miksi mä en niin kun vaikka vielä kääntänyt tuota korttia tai miksi mä en niin kuin odottanut tämän asian kanssa pidempään tai että olisi pitänyt ottaa se riski. Ja sitten kun sitä riskiä ei ole ottanut, niin juuri se niin kuin jää sitten elämässä mietityttämään. Ja itse kyllä niin kuin, ei nyt ole varsinaisesti elämässä mitään mantraa, mutta voisi sanoa, että yksi sellainen elämänohje tai aate, mitä noudatan itse vahvasti elämässä on, että en halua jäädä jossittelemaan mitään tai jälkeenpäin miettimään, että no mitä jos olisinkin tehnyt niin, vaan yritän mahdollisimman paljon tehdä siten, että ei tarvitsisi jäädä sitten miettimään. Ja sitten jos tekee vaikka jotain isompia päätöksiä tai valintoja, niin haluaa ne kuitenkin miettiä silleen juuri niin kuin siltä kantilta, ettei niin kuin jää sitten jälkikäteen harmittamaan, että en vaikka miettinyt sitä toista vaihtoehtoa riittävästi tai peilannut niitä riittävästi keskenään. No joo, se siitä vaikeakulkuisesta maastosta. Sittenhän toinen, missä pääsi hyvin konkreettisesti maadoittumaan luontoäidin ja luonnon kanssa, oli sitten tämä
Välimereen kastautuminen ja uiminen. Ja siis olen kyllä jo muutaman kerran tässä Sardiniassa ollessani kastautunutkin kyseisessä meressä ja Sisiliassakin ollessani yllättäen, joten se oli oikein mieluisaa. En yleensä ihan hirveästi tykkää uida luonnonvesissä juurikin, koska luonnonvesissä siellä elää vähän kaiken näköistä. Ja erityisesti jos ollaan merellä, valtamerellä, niin todennäköisyyshän kasvaa, että siellä voi tulla vastaan mitä vain. Ja tietysti se, että meduusa on joskus polttanut takapuoleen, niin sekin totta kai vähän tuolla takaraivossa. Että ei mitään sellaista tulisi tapahtua uudelleen. Että en halua olla uimassa meressä ja yhtäkkiä huomata uivani meduusan vieressä. Se olisi aivan kamalaa. Viimeisenä oli sitten tämä korkealle paikalle kiipeäminen, kapuaminen ja sitten kiivettiin tähän. Onkohan tämä nyt sitten samaa, kun tässä on useampi eri tällainen vuori tai kukkula tässä Cala Cononen näin kuin vieressä, tai jonka juurella Cala Conone sijaitsee, niin yhdelle niistähän sitten kiipesimme. Ja olin jotenkin yllättynyt, että mitenkä nopeasti noustiin aika korkeallekin. Sitä tarkkaa korkeutta en nyt tiedä, mutta vaikutti ainakin, että semmoinen muutama 100 metriä mahdollisesti. Tekoälyvihjeitä käytettiin 3-1, eli jälleenkään ei ihan hirveästi tarvittu sitä tekoälyn apua tässä. Ja edelleen olen siihen ihan tyytyväinen, että jotenkin se tuntuu itsestä paljon merkityksellisemmältä ja syvällisemmältä ja paremmalta, jos saan niin kuin itse miettiä niitä asioita ja itse reflektoida niitä asioita. Ja totta kai mä myös elän sitä sellaista tietynlaista siirtymäkautta edelleen, jossa opettelen käyttämään tekoälyä enemmän tiedon hakemiseen perus niin kuin Googlen sijasta. Että siihen todella usein vielä taivun, vaikka niin kuin todellisuudessa saisin sen tiedon paljon nopeammin ja täsmällisemmin ja kokonaisvaltaisemmin siltä tekoälyltä. Mutta kyllähän me siihen pizza-asiaan saimme vastauksen tekoälyltä, että aina tälleen kun on uudessa kulttuurissa, vieraassa kulttuurissa vierailemassa, niin totta kai niin kun haluaisi yrittää olla rikkomatta niitä sen kulttuurin sääntöjä, niin kuin esimerkiksi oli joku tämä juttu, että cappuccinoa et voi juoda mitä kello 11 jälkeen sitten enää, mutta nythän tietysti tuolla sosiaalisessa mediassa on pistetty tähän niin kuin vähän kampoihin, että ei sillä ole oikeasti mitään väliä, että juot cappuccinoa silloin kun haluat, mutta en ota tähän sitten kantaa, että miten se oikeasti kuuluisi. Mutta tietysti kyllähän niin kuin sekin sääntö tai tieto tai sääntö, kyllähän sekin niin kuin jostain on tullut, että ei sekään ole niin kuin tuulesta vaan temmattu. Että kyllä mä väitän, että siinä on perua jotain näissä italialaisissa perinteissä ja juurissa. Ja Italiassa kun ollaan, Sardiniassa, niin totta kai haluaa sitten yrittää olla mahdollisimman vähän, että loukkaisi mahdollisimman vähän niitä paikallisia sillä omalla toiminnallaan ja käytöksellään. Mutta kyllähän niitä lapsuksia aina voi vähän sitten sattua. Esimerkiksi 2018 Ranskassa olin mukana järjestämässä toimittajille omaa seminaaria ja sitten heille jaoin niitä nimikylttejä siinä, kun saapuivat seminaariin ilmoittautumisen yhteydessä. Ja sitten oli henkilö Japanista ja ojensin hänelle sitten epähuomiossa nimikyltin ihan vaan näin, vaikka todellisuudessahan nimikyltti olisi pitänyt ojentaa näin niin kuin kaksinkäsin. Ja hän otti nimikyltin vastaan sitten ihan tälleen kaksinkäsin, niin kuin heidän kulttuurissaan sitten kuuluu. Ja se, että se on jäänyt mulle näin vahvasti mieleen vielä niin kuin 7 vuotta myöhemminkin, niin kyllähän se kertoo siitä, että miten syvältä se on kirpassut mua, että mä oon tehnyt niin sellaisen pahan kulttuurillisen virheen, vaikka nyt ei siis Japanissa oltukaan. Mutta
se, että mä saatoin sillä teolla, koska mä olin vaan niin huolimaton, saatoin kuitenkin sitten loukata tätä henkilöä. Eihän tämä henkilö sanonut siitä mulle mitään, sehän ei kuulu kulttuuriin, että mitenkään suuresti näytettäisiin tunteita. Mutta toivottavasti se asia ei ole jäänyt hänelle yhtä vahvasti mieleen kuin minulle. Ja väitän, että en kyllä ole ainut länsimaalainen, joka on tällaisen virheen tehnyt, tai mistä muukaan kulttuurin edustaja. Mutta tässä oli tämänkertainen jakso, Kaalakonoinen jakso. Ja seuraavaksi sitten ehkäpä meidän haasteiden teemat lähtee tästä maadoittumisen, meditaation teemasta sitten jonnekin vähän seikkailullisempaan, että palattaisiin takaisin sinne enemmän toiminnallisempaan. En tiedä, jäänee nähtäväksi. Katsotaan mitä sieltä tulee, mutta hei, yhdessä me varmasti selvitään niistä.